Eli moikka moi kaikki. Tänään me pelataan Murocraftissa ja mun ensimmäinen YouTube-video. Ja täällä on jotakin tollasia ja... Täällä... Olet tällä, koska menit väärästä portaalista. Ulospäin. Näistä pääsee varmaan sinne ulos. Juu. Mikäs täällä? Rauta. Mä menin väärästä portaalista taaskin. Ei vitsi, mä oon huono. Mä en noste hyvä katso oikeita portaaleja. Okei, se on ensin sitten Titan. Olet täällä, menit väärästä portaalista. Jee. Titan. Oisko 32? Jos haluat löydät talon satko valmiiksi rikotun eli griefatun, täällä on satko totta kai. Missään nimessä. Mitä 3 ei ole? Hitkä 3 seuraavasta on kielletty Titanissa. Rakentaminen, ratsastaminen ja järven käyttö. Rakentaminen, ratsastaminen ja järven käyttö. Griefaus ja arvika. Oikein meni. Onko Hurossa sallittua käyttää huijausshodeja, kuten X-Ray, Force Field tai muita vastaavia? Huijausmodeja kielletty. Rakennusmaailman ei kannata tehdä kaivoksia, koska sieltä on nyt... Se oli viimeinen ja mä hävisin. Okei, no kiitos kun katsoitte minun videomme, eli ensimmäinen video. Ja se löytyy tosta tämän servun IP. Eli kiitos kun katsoitte videoni. Eli moi moi moi.